No niin, uskokelu. Eli mä testaan nyt tää mun Honor 8 FRD N09 puhelimen kanssa tämmöstä selfie-tikkuun, missä on tämmönen Bluetooth, se nappi, ne pystyy etäohjaamaan tiettyjä toimintoja tällä. Ja nyt mä kuvaan täällä mun kameran takakameralla, mikä on paljon parempi, niin kuin videon ja kuvan laadultaan. Ja siellä saa Full HD-kuvaa 60 Hz tarkkuudella tai joku semmonen juttu se on. Ne toimii ja tulee ääni hyvin. Tuosta laitetaan vähän pitkä kauemmas vielä. Nyt se on pisimmä, mitä mä saan. Ja tämän pidemmäksi ei enää saa, tai kauemmas ei enää saa. No niin, katsotaan.